La Haute Coiffure Française, section Finlande. Tervetuloa katsomaan suomalaisten kampaajien maailmanvalloitusta Pariisin 50-vuotisjuhlanäytökseen. Suomalaiset kampaajat kohahduttivat hiusmaailman huippuammattilaiset kampauksillaan, joiden lähtökohtana on puhdas suomalainen luonto. Hiukset kuin päivänsäteen ja menninkäisen unta. Herkkää primitiivistä, naavaista sammaleista. Mallien jäljittelemättömät puvut on valmistettu turpeesta huipputekniikalla, jonka hallitsevat vain suomalaiset. Suomalaiset kampaajat nousevat lopullisesti maailman tietoisuuteen tällä näytöksellä, joka on vahvaa vastakohtaa hiusmaailmassa totutulle ajattelulle. Hiusnäytös on myös väkevä puheenvuoro luonnon puolesta. Mukana seuraavat kampaajat: Risto Helin, Jorma Stenberg, Liisa Virho, Hilkka Stenberg, Birgit Salo sekä Irma Sittnikow, sekä muun muassa Susanna Rahkamo, Petri Kokko ja Suomen 8 upeinta mallia. La Haute Coiffure Française, section Finlande, avec Liisa Virho, Hilkka Stenberg, Jorma Stenberg et Birgit Salo.
le président de la section Finlande, Risto Helin, accompagné d'Irma Sittnikow et Katja Tasavuori.
Susanna Arakamo et Petri Coco, champion du monde de patinage artistique 1995. La Haute Coiffure Française, section Finlande. Avec Risto Helin, Irma Sittnikow, Katja Tasavuori, Liisa Virho, Hilkka Stenberg, Jorma Stenberg et Birgit Salo. Les maquillages Lancôme sont réalisés par Reilly Ukonen. Et la participation exceptionnelle des champions du monde de patinage artistique 1995, Susanna Racamo et Petri Coco.